Kiitos, olipa hienosti. Nyt laitan sinne nami. Ota vaan. Noin taitava. Noin taitava. Kiitos. Noin hienosti. Noin hienosti. Sinne menee nami ja purkki sitten. Hyvä. Noin hienosti. Jipi! Noin on taitava. Noin on taitava. Hyvä. Leikkiä. Hyvä. Jipi! Joo! Hienosti. Hyvä. Hyvä. No niin. Noin on hieno. Irtti. Hyvä. Joo, jipi! Joo! Hyvä. Tuo mulle. Joo, tuo mulle. Tuo mulle. Hep, hieno poika. Noin hyvä, noin tai.